Se on world record. Niin se on. Hyvä tilanne auto. Joo. Nyt hajosi. Lensi tavaraa! Niin ja tää on ilman metanolia, niin se on. Niin se on ilman metanolia, mutta me laitetaan metanoliruskut sinne ja Kyllä. lisempää. Miten Paavo samoilla silmillä menee? Miten Robertilla? Vittu nälkä rupee olemaan. Mä oon eilen syönyt päivällä. Raskaat rupee olemaan luomet. Lasse ei oo moksiskaan. Nukkumassa, mä oon etulyöntiasemassa. Niin, sulla on istumapaikka. Niin sekin. Joo. Nytkö rupee oleen? Pitääkö se käydä tuolta aukaisemassa se tulppa? Ei tämä. Mennäänkö? Ei se nyt vaikka. Pakokaasua tulee tuolta portilta. Ja kasteli tulpa. Kasteli tulpat hyvänen aika. Oli 200 milligrammaa polttaa. Starttitilanteessa. Jos ne sammuu kyllä äkäisempikin. Äkäisempikin hei. Toinen akku pitää vaihtaa tällä. Kerropa, minkälaisia mä en sano vastoinkäymisiä, kun mä sanon haasteita on ollut tässä nyt. Ei tässä nyt mitään kummempaa. Tää on perusjuttu. Ensimmäistä kertaa vehkekasvua. Vähän harjoitellaan, että saadaan polttoaineen liikkeelle ja ilmat pois. Niin. Ja vähän taisteltiin, että saatiin raipainet ylös. Anturia vaiheltu ja se sylin nyt lopulta ei ollut siinä. V-pantaa vähän kohilleen ja... Niin, kyllä pikku. Tää aina näissä on. Tää on tullut harjoittelupäivästä tänään se tupataan, että saadaan kaikki ohjaukset toimimaan ja Niin. anturit näyttämään oikein. Saadaan sen kyllä tavallaan se niin ohjimmiltaan se auto hommaa. Joo. Sitten se huomenna jatkuu sitten niin kuin varsinaisella. Joo. Vaan poikilla samat silmät vielä, niin Niin, tässä on ollut. vähän kova päivä, mutta kyllä se tästä. Joo. Paavo laittaa seuraavaa litebloksia paikalle, niin saa startata taas. Niin, se on akku ei ollut täynnä, kun aloitettiinkaan. Niin Joo. tarvittu tyhjäksi. Startattu tyhjäksi. Se on nopeampi vaihtaa akku, kun lataatu täysin. Älylaturilla. Millä sä haluaisit sitä ruuata? No kyllä sekin on. On. Ei voi uskoa. Tiedätkö mitä mä teen? En tiedä. Mä teen nipukoita. Mitä? Nipukoita. No. Onko tarkka Ai. homma? Mun piti ajaa 17.80. Aika hyvin. Mä mietin, kun puhutaan tarkka hommasta. Joo. Nyt sä näet mun kädessä. Tiedätkö, jos sä oot tilaamassa jotain, Joo. auton varaosia esimerkiksi, Joo. ja haluat, että se tulee niinku oikeaan autoon. Ettei tuu niinku hutia. Joo. Joo. Niin meet rodolle Joo. ja käyttää tuo tarkistuspalvelu. Joo. On kätevä. On kätevä. On. Sä oot ite käyttänyt sitä. On käyttänyt, koska On. en mä osaa niin hyvin tilata, että se olisi mennyt pieleen. Kuitenkin jos mä oisin vaan niinku ihan tosta noin pysty mehtästä. Joo. Kato, Niin. mulla on paketti sulle. Joo. Mitäs löytyy siellä? Täällä on kuule 648 kannenpultit, jos... Onko? Niin mä epäilen. En oo ihan varma. Avataanko tää paketti? No koita. Suolistetaan oikein tossa. Oliko oikein? Mm. Siellä. OEM-laatua käytetään meidän kilpa-autoissa. Vakio kannenpultteja.
Se on aika kätevä, kun voit jalata Voi. suoraan radolta. Mutta meidän Patrik, kun se tilaa näitä, niin sen ei tarvi enää käyttää sitä tarkistusta, koska se on tilannut aika paljon. Joskus tulee huteja, mutta hyvin harvoin. Joo. Mutta voi tapahtua. Voi tapahtua. Joo. Kannattaa käyttää sitä. Aivan. Ja sieltähän saa muuten vähän periaatteessa alennustakin. Aivan. Jos käyttää mikä koodi? Black 26 mä sanoisin. Menikö oikein ykkösellä? Meni. Sä oot tehnyt näitä mainoksia kyllä paljon, kun tulee ihan Siis se on ammattilainen nykyään, Paavo. Mä oon jättänyt sivuun nää hommat. Joo. Joo. Muutama kuukausi sitten niin se ei halunnut olla... Joksi karku. Joo, se ei halua olla ollenkaan mukana En mainoksissa. mä vieläkään, mutta mä helpotan sun työtä, koska muuten sä joudut juosta Teemun perässä niistä kelisti, että Se ei ole mikään helppo homma. Black 26 Joo. koodilla, niin sillä saa ilmoitukset toimitukset yli 50 tilaa. Aivan. Ja muista käyttää sitä tarkistusta. Erittäin Ne hyvä. osaa sen. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan sitä kasilla, haluatko? En halua, ne pitäisi tunkia niin syvälle. Niin oliko kysymys, että kuka on keksinyt tuoda tänne lenkkiavaimen? Joo. Sekö ei ollut sen paikka? Siinä on sulle räikkälöinen ja kypä. Täällä nyt vakavasti puntaroidaan että onko Paavo nyt kuitenkaan pätevä. Se on tuonut väärän työkalun työmaalle. Vittu lenkkiä vai? Tekeekö sillä mitään? Riippuu vähän hommasta. Mutta kuulostaa, että pojat tekee sähköhommia, niin se on väärä vai? Mä annoin Lasselle nyt silloin tämän mittainen M6. Mä vein sille pitkään hylsy. Se varmaan sille. Jaa. Eli yritätkö sä nyt niinku kuroa takaisin, että joo. Että halkku väärää puhua. Niin. Joo. Katoppa niin, me salakuvaamaan, niin sillä lenkkiavaimella tulee meidän. En usko kyllä. Se on kyllä tosiaan siellä ylhäällä sisällä kaukana. Oo, mutta kädet tänne mahtuu. Kädet mahtuu. Tuun on vielä rikkainen. Navaa paikalle. Niin. Tai kaapeli. Navaathan siellä on. Oletko vuotaa railikiistun? Missä on työkaluja? Mikä siinä oli alkuun, että se kävi niin epätasaisesti? Suuttimiikaan se arvot poikkee sen verran paljon. Mä muutin vähän tämän dieselwaggonin asetuksia. Joo. Niin käytännössä ei siruttunut kokonaan, että ei tavallaan annos ekupäässä oli niin iso, niin se ennakkointuuhan iso. Joo. Sille typerästi käy. Pikku juttu, mutta katoppa. Se on Big Boy jo pyörimässä. Tyhjä käytetty. Mitähän käyty tuommoinen pyörii 100 000? Se lentää Helsinkiin. Niin se voi. Kivi ottaa kopiisiin. Niin se ottaa. Siinä oli mun mielestä... Painehan siellä tulee kyllä. Oli vaan se oli. Oliko se 93 000 ajaa? Ja oliko se niin? Niin se on sen verran iso jo, että... Joo. Niin iso se alkasi, että se kehällä se nopeus menee niin paljon. Joo. Että pitää olla varovainen. Ei oo enää metrejä sekunnissa, kun se on kilometriä sekunnissa. Niin. Saapa nähdä. Nythän se käy niinku katuaa. Assassa vermeet, niin. Koppaa riittää. Tuleeko pöytä?
Ai jaa, siellä on itse asiassa Mainissa. Joo. HVO 100. Ei saa Kokkolasta selliltä. Eikö? Ei. My Diesel, mennään Joo. vähän paremmin jalostettuun polttoaineeseen korkeammin setaanilukuun. Joo. Kiitos Bamse Turbo Underpants. Joo, Bamselle. Tietää, Bamse joo, mukana speksaamassa. Ei mitään. Sitten mennään Alajärvelle. Joo, lähdetään sinne harjoittelemaan. Kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti harjoittelemaan. Kyllä. Se on pitkä tie vielä. Sai nämä kaikki säätöihin viimeisen päälle. Nyt lähdetään viimeistä. Se on aloitettu, että se käy ja saadaan kiertää testimoottorissa. Nyt sitten kaikki attupaineohjaukset. Niin, siinä on paljon perusasetuksia vielä mitä pitää. Joo. Näin, tää päivä jos illalla päästäis vähän rasittaa, niin se on niinku optimitilanne. Jos ei päästä, niin ei se siihenkään maailmankaan. Joo. Saa jo nyt prosessi käyntiin ja viikonloppuna jos päästään vetämään viimeistä lauantaina. Siitä se lähtee. Alajärvellä. Mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista. Onko mielenkiintoista? On. Tää on asia, mistä mä en tiedä yhtään. Samat lajalaisuudet siinä on. Niin on. Onkin vähän erilainen palotapa. Ilmaa paljon. Joo. Lähdetään vähän hakee perusasetuksia tässä nyt ensin ja Joo. Varmistaa, että kaikki toimii. videon katsojille voi sen verran sanoa, että ihan heti tämän sekunnin jälkeen ei ole tulossa semmoista täyttä vetoa. Mutta täyttä asiaa kylläkin. Päivänä. Joo, kyllä. Ei paljon vuoja mistään. Ei siellä nyt puukitaan olevat tiivityspakonarjesta. Joo. Ei Ei, en mä tiedä onko ehkä jotain suunnitteluja on esitelty. Eikä sitä pääse nyttenkään oikein esittelemään, mutta... Siellä on tosiaan kanteenkoneessa tuo rengas mukaan kuoritiivistely. Joo. Elikkä siellä tavalliset tiivistettä hoidetaan. Kuparirenkaat. Vaikuttaa tyhjäkäynnillä hyvältä. Eli mikä pitäisi olla 2? Pakopaine. Pakopaine. OP ja LP. Eli kokonaispakopaine miinus LP-pakopaine. Eli ero. Joo. Niin. Paine menee niin... pakopaine pikkuturbolle, niin puolet pitäisi kadota siinä pikkuturbolle ja sitten isolle turbolle loput paineet. Ja... Okay. Se mieluusti nolla. Että kaikki käyttöön. Joo. Ja kyllä eikö se 5 tuuman nyt tullut? Samuli Imuri vetää vakuumillissa. En usko. Pitäisi vielä tukkia tuolta ettei yhtään sivusta vedä. Niin joo. Laitetaan täyteen se niistä. Niin kyllä se sitten tukkisi. Joo. Niin että jos pääsee ajaa korkealle, niin kuutiosekunnissa tulee pakokaasua.
käy kurkkaa tuolta nurkalta, että kuinka paljon tulee mustaa tuolta. Nimittäin se voi tulla nytkin, vaikka ei ollut vielä niinku voimaa eikä vääntöä niin paljon, mutta mä luulen... Nyt se voi varsinkin tulla. Joo. Varmaan tulee kanavan täydeltä tuolta seinältä. Anna menee yhteen tuolla. Minkälaista voimaa? Eihän siis ole mitään merkitystä, mutta 20. Niin. Mä laitetaan täsmään, kun se ruiskutusmäärä sinne päinkään. 220 ja 370 vääntö. 4000 vähän. Mä kokeilin kato ensin 3 tonnia, 3,5 tonnia, 4 tonnia. Joo. Tai siellä 3,5 lähtee niinku ekan kerran kunnolla. Joo, 3 tonnissa ei lähtenyt niinku kunnolla vielä niinku lataan, mutta sit 3,5 tonnia lähti. Se menee tuo käyttöön, se ei ole ollenkaan aktiivisena, mutta onko se niinkö... Jarruttaa, tai niinku... Laittaako se kiinni päin auki? Tuo meidän pitää saada kuntoon tuo, että vedon jälkeen me saamme käymään tyhjää, koska sitten kun me lähdetään ottaa voimaa, niin se lämpökorma tappaa venttiilit ja kaikki. Sitten, jos me niin tumppaa se heti se vedon jälkeen, niin se on pakko saada käymään tuo vedon jälkeen. Noin, Equimasteri hommia. Täällä alkaa olla basemappi valmistella. Triggeriasetukset värkettynä. Pulssoikki. 4-tahti moottori. Täällä on vaikka mitä näitä optioita erilaisille triggerikehille. Niin meillä on 60-2. Sitten anturiasetukset on täällä monenlaista pulluppia, hallia ja VR-anturia saa. Tää on tosi laaja. Ja siitähän tää on niin meilläkin esimerkiksi VR-anturilla vakiona. Ja VR-anturin kanssa tulee ongelmaa korkeilla kierroksilla. Tässä tapauksessa niin me vaihdettiin halanturiin. Sen kanssa ei ole mitään ongelmaa. Polttoainekartat täällä on. Tää on itse EDC15 kanssa vähän sama tää strategia. Eli meillä on perussyöttörajoitus, josta sitten kertoimella kaasupolin laskee tarvittavaa syöttömäärä. Sitten perinteiset ennakkokartta, railpainepyyntikartta. Ja nämä kartat me on pystytty käyttämään hyvin pitkälti mitä meillä on Bossissa, niin me on muutettu akselit vastaaviksi. Ja se on itse vielä semmonen homma, että noi kartat ei ole vielä käännettävissä tuolla Vinols maailmassa, eli kun käytetään tätä orkkistiedostoja, niin niissä on niinku kierrosakselit toisinpäin. Eli se on niinku kasvaa alaspäin ja näissä kasvaa ylöspäin. Ja kummasterit lupasivat tehdä päivityksen siihenkin. Että tavallaan tulee suora yhteensopivuus, että sieltä pystyy käyttämään karttoja. Suutiasetukset, semmoiset virta-asiat, niihinkin löytyy aika hyvin orkkisekusta. Mutta on saatu sitten vielä viimeistellä niitä vähän uskelluskaupin kanssa mitattu suutiohjauksia. Joo. Ei kummasterilla esimerkiksi niin GDI-driverissa pensassa, niin niillä on tullut tietyt suuttimet ja tulee niin presetti, eli valmis asetus, mihin se voi vastata. Täällä ei ole nyt esimerkkiä vielä dieselissä, mutta täällä mulla on vielä suutin kartta, injektorssia, pulse with nominal, täällä on suutin kartta, että millä railpaineella tulee kuinka paljon. Mikä on haluttu railpaine, mikä syöttömäärä, niin kuinka pitkä ruiskutusaika mikrosekuntia. Tällä lailla se toimii. Ja tosiaan täällä on vielä type, niin täällä on Boost Big Hole Diesel Driver, niin bensassa esimerkiksi on jo niin, että siellä on Bossin koodilla suuttimia ja myöskin muuta suutivalmistajia, niin saa valmentaja ja Equimasteri on tehnyt niille valmiit asetukset. Täällä pitää olla nämä suutin kartta ja sitten Diesel Driverissa virta ja jännite ja viiveaika-arvot. Mutta me tullaan jakamaan nämä kaikki, että joka tulee käyttämään tämmöistä Equua, niin pystyy käyttämään sitä dataa, mitä me on käytetty. Suutin kartta tämä ei tietenkään täsmää vakiosuuttimeen, mutta nuo virta-arvot ja eiköhän me tehdä basemappi vakioautoonkin jossain kohtaa. Ahto-ohjaukselle täällä on omat kartat, rajoituksia on vaikka kuinka. Näistä on tulossa vielä päivityksiä. Täällä on tällä hetkellä on vielä niin, että nämä kaikki coolant integrator, eli imuilulämpötila, nestelämpötila, öljylämpötila rajoittaa ahtopainepyyntiä. Mä oon pyytänyt, että nämä muutetaan diesel, eli polttoainemäärän rajoitukseksi. Okay. Koska dieselissä jos rajoitetaan ilmamäärää, niin se käytännössä ajetaan silloin rikkaalle ja se tekee lisää lämpöä. Niin se on järkevämpää tehdä niin, että ajetaan sitä polttoainetta sinne vähemmän.
ja luonnollisesti sitä ilmaakin menee vähemmän. Mutta se pysyy laihalla ja ei tee turhaa lämpöä eikä savua. Se on sitten kanssa liikenteessä olijoillekin mukavampi. Joo. Mutta mitäpä tästä sanoa, täällä on limiittikarttaa, monenlaista savukartta. Ilmalämpötilan mukaan korjaus on tehty. Joo. Oma kartta 0 ja 100 astetta ja se skaalautuu tuossa välissä sitten. Liveen säädettävä, tää on ihan kiva kun kokeilee jotain, niin vaikka sitten Antilaki Settings tänne tuli nyt vasta, Joo. niin liveenä saa säätää. Kai me tehdään jotain päivityksiä tästä vielä, kun... Oikein ajo-olosuhteet. Joo. Varmasti. Tänne kun hakkaa vaan arvoja, niin liveenä näkee missä ruudukolla mennään ja heti rupeaa röpöttää eri malliin. Kyllä. Niin, tää Antilakin kanssa harjoitellaan vielä, säädetään lisää. Täällä on nyt ihan testiarvot vielä. Kyllä. Mutta on. Vaikuttaa toimivaan. Pieniä lisäyksiä vielä ja hyvä tulee. Hyvä. Tää on bensamiehille helppo hypätä dieselmaailmaan, kun on käytännössä sama tämä käyttöliittymä, mitä Joo. Emu Prosta tuttu. Kyllä. Mutta me jatketaan tämän kanssa ja harjoitellaan. Ja Kuulostaa hyvältä. Tehdään niin. yes. Mitäs siellä touhutaan? Täällä. Niin. Me ottaa puoli amperia enemmän polttoainepumput virtaa kuin ajateltiin, niin pitää vaihtaa pinniä. Okei. Onneksi on Ecumasterilta tämä 24, niin meillä on lähtöjä vapaana. Kun Niin on lähtöjä. tuttu siihen, että ei oo. Tämä on pienempi tolttamissa. Joo. Joo, Miten muuten? Täällä on nyt auto käy tyhjää hyvin. Joo, nyt tosiaan se tuotteli sitä polttoainepumppua pois päältä, niin saada tasaisesti käytti raipainta täällä alhaalla. Joo. Korjata. Ja Samulilta tulee nyt Nurmon banaania tässä. Niin. Joo. Tässä oli tämmönen high flow setti, niin kuulemma tulee kääntää vähän Hanikat auki, niin se on sekunnissa valmista. Mä en tiennyt, että noita jotain high flow ja semmosia noita hanoja, mutta Joo. Mulla on tämmönen matkamalli rilli ja sitten isompi kaasupullo kuin rilli. Se on niinku touhumalli. Joo. parempi, että käännetään ne putket ristiin vai? Käytäpä kerran vielä. Sisä? Niin. Nää on kyllä nätti. Ne saa heti käännettyä.
Onko se huijata nyt kerran jääarvoja? Mä voin tätä anturikalibroitia huijata, että se näyttää. Nyt tuo äskeinen tilanne, että laitetaan. Toinen oli 80. Tätä on tää pitää olla 350. Ja sitten tänne laitetaan 80. Nyt tuo ei tee mitään. Nyt kato. Nyt kato. Se on niin älyttömän hidas. Että se reagoi kumminkin. 400 se putos, 300 se putos, 200 putos. Nyt se veti kiinni se. Niin, se ajaa sitä kumminkin. Joo, mutta se pitää olla hirveän kaukana, niin se lähtee ajamaan. Elikkä se vili oli ja... Sitä pitää virittää sitä viriä. Ei. Tuollahan se on nätti kokeilla. Niin, tuolla. Hyvä herra. Moi. Saanko pyytää palvelua sulta? Pyydätkö sä multa jonkun mainoksen? Joo. Mä mainos kasvaa tänne. Car vertical. Joo. Onko? Joo, on. Jos sulla on joku hyvä auto, niin kyllä mä sitten voin. Mutta jos sulla on joku Citroen Berlingon. Ei oo. Mikä sulla on? No, sano koodia ensiksi, niin No, koodi. Ai, pitääkö sanoa, että mikä se? saakeli. Black Smoke. Joo, ja sillä saat 20% alennusta raportista. Aivan. No, esimerkki. Auto. Hakee kakkulla. Saa hakea. Tai sun on pakko melkein hakea sun kakku. Näetkö sä mitään? Tää on melkein tää on V. Mercedes-Benz V. Mä oikeesti kyllä. Mä oon vaan pelleillyt tämän. Meinaatko siis... 300. Lähden koneella. Tää on hieno auto. Tää on Vito, mutta onko tää vähän paremmin varusteltu vai mikä tää on? Näitä on aika hienoja. En tiedä. Tämmönen esimerkkiraportti tämmöstä autosta, niin. Katsotaanpa, mitä sillä on. Vahinkoja. On. No muuten ei oo. Täällä ei oo kaupallisessa käytössä. Ei ollut taksina ollenkaan. Okei. Ja mittarilukema on aivan ok. Oikeudellisen tilan tarkistus, ei ongelmia. Varkaus, ei ongelmia. Säävahingot, ei ongelmia. Ainut on pikkuvahingon on saanut. Nyt mä periaatteessa tarvisin ne lasit, mutta katsotaan tästä nyt, mä näin, kun mä pystyn zoomaamaan. Tää varmaan näkyy siellä. Joo, näkyy. Se ei oo saanut pikkupusua. Iso. Se on ajettu käytännössä rekan keula. Jaha. Se on luultavasti räplännyt puhelinta. Ei oo huomannut kattoa. Tullut kaania ja Kaania vastaan. Ja... Kaani. On pikkusen muuten mennyt, voi sanoa, että se on mennyt moottorikin paskaksi. Onkohan tuo 651? Ei tästä nyt näe. No joo. Mä haluan vielä taas kerran katsoa se, että paljonko tää on maksanut. Onko tuo mittarilukema? Se on looginen. Se on seissyt pitkään aikaa. Huomio täällä.
110 000 euroa, Ui. 20 000 euroa. Se on ollut Se on- rahamies, joka sen on laittanut kuntoon. Toki jossakin pajassa itsekseen, kun värkkäilee ja naputtelee, niin No saa se olla. joo. Haepa omasta tai naapuri. Joo. Se just kenestä sä oot kateellinen. Kato, että onko se vähän joku romusi sen auto. Kodilla Black Smoke. Kyllä, kiitos tästä. Kiitos. Niin, siellä on nyt railipaine pysyy jo tasaisena ja tyhjäkäynti pysyy ja Säätäjän verenpaine rupeaa olemaan. säätäjän verenpaine. Säätäjän verenpaine rupeaa oskiloimaan. Sitten välissä oli porttien ohjausta vähän saatiin kuntoon ja Pientä. niin, pientä, mutta hyvin ratkaisevaa. Mutta siinä oli kyllä se, että silloin kun se sammui, niin silloin oli 3 suutinta. Äsken niin mä lopetin veon, kun mä tunsin, että nyt rupeaa rökkää, niin mä vein veolta pois sen. Ja se oli samaan aikaan, tuolla vilahti 4 paaria ja alkoi rökkää, niin silloin mä vetäisin tuolla. Nyt tuli se vitossuuttimen herja taas. Mitä me epäillään? Ei me tiedä mitään vielä. Tavoiteahtopaine. Joo, se on se pyynti. Onko meillä joku syötön leikkaus siinä vaiheessa? Onko meillä ahtopaine? Niin. Rupeako se leikkaamaan sitä? Ei mun mielestä. Tuo, että mitä me keksitään tuolle. Suuttimelle. Mitä se näyttää? Vie liikaa virtaa. Joo, oletettavasti. Kai sillä ei Näetkö se siitä logista niin virrankulutuksen niille suuttimille? Onko se normaali vika, jos se on viallinen suuti? En osaa sanoa. Et osaa sanoa. Toimiva on sellainen boss. Ei ECU kanssa. Eikä me... valita! Ne tekee työtä käsketty. Ei tämmöistä. Kattaa prototyyppi. Joo. Muista se kehitys on kesken. Se huomaa sen pian, että se katkaisee sen suoraan. Joo. Mutta se ei ota, sä et saa tuohon logiin niinku sen suuttimelle menevää virrankulutusta. No mitä me voidaan edes tehdä? Tuumailla. Mutta ei voi olla siitä kyse, että olisi ihan yksinkertaisesti vaan virtapuolella ohjauksessa joku puristuksessa tuon suuttimeen. Onko se varma, että se suutivika, ettei se ole siinä niinku... Joo, ihan se olla mitään tahansa, joo. Saadaanko me säätää sitä suuttimelle menevää jännitettä? Mistään? Joo, pystytään. Jos pienentää jännitettä, niin menee sitä virtaakin vähän. Ei, jos sä nostat jännitettä, niin ylivoittava virta pienenee. Eikö se mene niin päin? Niin, mutta se toimii tuossa niin, että se on se tavoitejännite. Sitten se ajaa sitä niin kauan, että se saavuttaa tavoitevirran. Sitten se rupeaa katkoa sitä. Joo. Se pitää tehollisen virran. Joo. Niin se ei ilmeisesti jostain syystä onnistu siinä katkonnassa sitten. 100%. Ei täällä ole mitään maksia. Eli mikä on? Hyvä tilanne on. Joo, sen mä tiedän. Siitä laihalla teoksella se tulee nyt semmoisella 3 latkalla. Savukartta rajoittaakseen laskettu sille laihan puolelle. Pakolla tuo 800 astetta. 800 astetta. Niin se on 18 kartassa laskettu. Joo. Niin.
Eli Korkealla kerroksella ja alakerroksella on 4. Eli kaikki on niinku pitääkin. Joo. Lasketaan se savuverttaa vielä vähän rikkaammalle. Varmaan aika reilusti, jos se on 1. Kato vähän pustia tänne nostaa vähän. Se on outo nyt, se HP. Elämä liikkuu kun se tuntuu. Ja se on jumissa. Koska se on nyt... Ei saa ottaa takapaineen eroa. Joo. Pitää seuraavaksi katsotaan, että HP-portti liikkuu. Nyt tuli tehoakin. Nyt hajosi. Oi oi! Tuli tehoa! Meinas tulla tehoa! Meinas tulla! Conclusion. Conclusion! Tuolta näkyy kaukaa, kun tuolta lensi tavaraa. Joo. Tää on tämmöstä harjoittelua. Aika mietit, että mistä on nämä pultit. Joo. Kukaan ei meinannut keksiä, että missä on tässä autossa tuommoiset pultit. Joo, syystä tai toisesta Damperin pultit aukesi. Veivi aikaa, Samuli katkaisi vedon. Joo, mua rupesi jännittää, kun mä katsoin, että mennään niin uusille numeroille, että niin onneksi satui nostamaan, olisi voinut vielä käydä vähän. Joo. Tampilassa 1-2 pakolämpöisellä 9,5 astetta. Iso turvupyöri 81 000, se on siinä 10 000 vielä varaa. Että varaa on vielä. Tahtopainetta 5,2 ja navalla teho 820. Tuo oli niinku, tiedätkö, tuo oli tosi puhas veto. Aipainet meni kaakkoon. Oi että kun menin nostamaan.
Luojan kiitos, sä menit nostaa. Jänistin. Joo. Melkein tonnin avalla vääntyä. Ei kun niin, siellä on. Joo. 992. Joo. Tonnin ollaan vääntöä 820. Joo. Se olisi mennyt 8,5-8,70, jos olisi mennyt loppuun. Joo. Sitten kun laitetaan siellä 80 milliä lisää syöttöä, niin... Joo. Ja joku muu ajama. Me käydään ajamassa vähän radalla ja harjoittelemassa ja sitten kausi on sopivalla mallilla ja sitten tullaan särkeen vehke. Joo. Mä oon hirvimetällä silloin, oli vuoden aika mikä Kalenterissa on tilaa kuitenkin. Joo. Jos voit soitella. No niin, se olisi huomenna ajamaan testiä. Jos Kampiaksi vielä suoraan. Jos Kampiakselle on vielä suora. Joo, kyllä me niin tehdään. Me mennään kotiin ja käydään pötköllä ja tehdään vähän tarkistuksia. Ja... Vähän heittokellolla huomenna kattoo sitä. Ja... Kyllä. Me kiitetään Samulia ja me kiitetään Anttia. Kyllä. Valtavan tärkeää työtä. Tää on Arvostettavaa. uskomatonta. Mahdollisuuden tarjoamista. Joo. Uskomatonta suorastaan. Tietenkin SS Diesel, Easy Master, vaihelaatikko, gearmotive, kaikki toimii viimeisen päälle. Ja iso karretti laulaa. Karretti laulaa. Kongin kangassa. On hurja kyllä. Ja varaa on vielä. Varaa on kyllä. Joo. Se on maailman ennätys. Huhut kertoo. Kertoo. Mm-hmm. Kiitos vielä kun löysäsit. Rupesi jännittää. Joo. Ei, mutta se tosi justiin se, että kun se poikkesi niin paljon aikaisemmista veroista ja sitten se, että se kyllä niinku, se meni niin puhtaasti. Joo. Tosi hyvä. Mä muistin väärin. Häh? Mä muistin väärin, se on tosiaan. Se on world record. Niin se on. Joo, me tullaan petraamaan. Me tullaan petraamaan, joo. Tää oli... Tuossakaan metanoli. Niin, ja tää on ilman metanolia. Niin se on. Niin, se on ilman metanolia, mutta me laitetaan metanoliruskut sinne ja Kyllä. se on lisempää. Ja syöttöä. Onko niin, että hattu nousee? on. Todellakin. Jaha. Heissan. Heissan. Täällä on tehty pieniä tarkistuksia. Jatko-osa video Joo. damperipultteja meni poikki. Ei ollut lukitteilla nuo damperin pultit ja sitten kun ajettiin aika kovaa tehoa tämmöisessä dieselissä on tosi kova se iskuvoima. Että on kovia tärähyksiä, niin ne pultit pyörii auki. Ne oli ilman Loctitea. Okei. Siinä se on aikaisemmin ollut sama kokoonpano ja Loctitella, niin ei siinä mitään. Me käytettiin auki, mitattiin damperi tuosta runko-osasta, että kampiakseli on suora vielä ja kasattiin uudella kuorella Okei. Kaikki hyvin taas. Hyvä. Testit jatkuu, ne varmaan jatkuu seuraavassa videossa. Joo, seuraavassa videossa on oikea testipäivä tai ensimmäiset testit. Niin, kyllä. Karretissa on siivet vielä tallella, ei ole Helsinkiin lentänyt mitään, hienosti Pyöri kuin mitään vaan. mittaukset toimin. Jännittääkö? Onhan mahtavaa päästä ajaa. Meillä on vielä paljon sitä perussäätötyö tekemistä. Varmasti. Kaikki liikkeelle lähtöavustimet pitää rakentaa sinne. Joo. Se tyhjiköinnisäätö ei riitä siihen, että sillä kärsi nostaa kytkintä, niin Okei. siinä monta juttua. Mm. Mutta tämmöstä. Kiitos tästä ja jatketaan. Kiitos. Jatketaan. Hieno. Ja hyvin ajaa Lasse. Joo, Se on kuitenkin ajaa vaan hyvin. mekaanikko. Joo. Vähän testataan ja se koittaa varmaan saada Antillakin toimimaan siitä. Ja semmoisen kohtaan, että uskaltaa päästää Teemu ja Joona sitten rattiin, että se auto oikeasti toimii. Joo. Teemu Black Smoke Racingiltä, terve! Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä, terve! Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa,
lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.